Surullisia uutisia. Meidän kaasu loppu taas. Eli meillä on varmaan viallinen kaasupullo tai jotain, koska meillä on oikeasti hitsattu yhtään. Hanat on ollut aina kiinni ja se vaan tyhjenee se kaasupullo. Eli meidän kaasu on valunut taivaan tuuliin. No, mutta me päästiin vähän rälläköimään tällä kertaa kuitenkin.
Eli takaluukku pohja. Meillä on nyt kannatus tuolla häkissä. Häkki kantaa. Ja takaluukun pohja rälläköitiin ja meiltä hajosi pikkurälläkkä. Ja sitten mitä tuolla isolla saatiin nyt aikaiseksi, niin Niko leikkasi tosta poies. Ideana olisi, että nämäkin otetaan vielä poies. Täältä me saadaan 134 senttiä leveydeltään, 60 senttiä syvyydeltään ja 30 senttiä olisi tosakohtaa. Niin me saadaan sinne 1900 amperituntia akustoa. Eli 10 kappaletta 190 amperitunnin semmosia isoja varavirtajärjestelmäakkuja, 1900 amperituntia. Antaa sen vähän sink in hetken aikaa. 10 akkua, 1900 amperituntia. Se pitäisi riittää silleen, että saadaan muutama kilowatti tehoa. Ja akusto maksaa niin kipeästi, että me ei edes ole ajateltu sitä, mutta meillä on mahdollisuus siihen. Joudutaan varmaan ostaa yksi akku kerrallaan pikkuhiljaa täyteen. Mutta se, että me tehdään tila niille valmiiksi. Ja sitten meille jää tähän vielä, akut tulee suurin piirtein tälle tasolle. Sitten siihen tulee varmaan joku kaapelikäärmeenpesä. Ja sitten välilevy saadaan siihen. Niin meillä jää tähän hyvin tilaa laittaa vaikka pari rivistöä vahvistimia. Millaiset päin halutaan vahvistimia. Ehkä jos ruvetaan jossakin vaiheessa vähän hipistelemään, tekee vähän kaiuttimia johonkin. Meillä on ollut vähän tapana laittaa tänne ylös jotain. En tiedä, valkoskriini siihen. Mutta kuitenkin, että tilaa on ja tilaa on nyt tehty ja tehdään tonne alapuolelle sitten vielä lisähäkki sille akkupedille. Ja katsottiin sitä, että meidän renkaat tulee siten, että tän voi kokonaisuudessaan poistaa. Ja niin rengas lähtee jostain tosta liikenteeseen ja mahtuu tähän näin nätisti. Mutta näin tällä kertaa. Itse asiassa varmaan tämä video jatkuu hieman. Katsotaan nyt. Mä nappaan tuon kaasupullon mukaan ja käy kysymässä Motonetin tiskiltä, kun mä kävin silloin. Mun olisi pitänyt hakea se Porin hitsauslaitteesta se kaasu. Sieltä me ollaan kaikki tavarat haettu. Mutta muistaakseni oli lauantai ja myöhä iltapäivä, niin PHL on mennyt jo perjantaina kiinni. Niin mä kävin sitten, löysin netistä, että Motonettikin myy samaa kaasua ja kävin sieltä hakemassa. Ja tässä on nyt mitä, pari viikkoa mennyt. Ja me ollaan hitsattu... Ei oikeastaan mitään. Niin, kaaria. Pikkasen kaaria hitsattu ja that's it. Ja pullollinen kaasu on mennyt. Edelleen ne kesti puolen vuotta. Melkein vuosi. Niin, me saatiin hitsattua lähes koko häkki edellisellä kaasulla, plus sitten mitä mä aikaisemmin, Niko teki ton kanttauskoneen ja mitä kaikkea se on tehnyt täällä näin, ja sit Volvo hitti. Niin vahvasti räkki Volvoa ja akkupeti. Akkupeti kanssa. Sen verran se on kestänyt se edellinen pullo. Eli jossain on vika. Kaasupullo täytyy vuotaa, koska me laitetaan aina hana kiinni ja letkut on aina kiinni vehkeessä, että joko kemppi vuotaa tai sitten toi vuotaa toi kaasupullo tai kemppiä mä vähän epäilen, se on sen verran uusi masina kuitenkin. Ja sitten sitä ei oo, se on niinku aina tossa kiinni. Et siinä ei tuu väljyyttäkään, että me ei renkluteta niitä irti auki, vaan se on aina kiinni tossa ja kemppi pysyy tossa. Et sekään ei liiku ees taas. Et yksi sitten tietty, no se on pakko toi kaasupullo vuotaa. Ei tässä oikein muuta kuin edellinen. Niin. Eli näin käydään Motonetista. Se ei ollut ihan tää pullo, kun se tuli. Joo. Se oli tätä vihreätä linjasta vähän alu, se ei ollut edes ihan täys. No kun mun mielestä mä katsoin, että se oli täys. Mä katsoin täällä näin, se oli vähän vajaa. Eli se on vuotanut koko ajan? Koko ajan. Käydään... Sitten yhtäkkiä on jäljellä puoli pulloa, sitten on alle puoli pulloa. Sen jälkeen ei ole enää mitään, kun ei aloita hitsaamaan. Niinpä. Ei, käydään kysymässä. Katsotaan vielä, millai tää video loppuu, että saadaanko me sieltä videomateriaaleja jos käydään vähän ottamassa videoa sieltäkin. Mut toistaiseksi kaikki taas jäi kesken. Just päästiin täältä puoli nätiksi ja toinen puoli piti tehdä. Tän piti alkaa tekee hahmottelee akkupetin ja kaasu loppu. Ei pysty tekemään taas yhtään mitään. Niin, hommat meni paremmin kuin hyvin. Me käytiin Motonetissä kysymässä siitä kaasupullosta ja pitkän keskustelujen jälkeen ja näin poispäin, niin meni takuuseen se pullo. Eli mitä me nyt tutkittiin siinä, niin luultavasti, mikä se oli kaulassa? Siitä kaasupullon kaulasta.
pullon kaula oli ihan ruostunut ja se oli varmaan sieltä päästänyt sitten pihissy pihalle. Kun me mietittiin sitä, että onko meidän kempin tuo se letku, vuotaako se, mutta kun aina suljetaan kaasupullo sen jälkeen, kun ollaan hitsattu, niin se on vaan se putken verran, minkä se päästää pihalle. Ja kyllä tommonen pullo pitäisi kestää niinku useamman kuukauden, vaikka vetäisi niinku ihan yötäpäivää sitä lankaa pihalle. Et summa summarum, 6/5 Motonetin asiakaspalvelu, tiski, iso kiitos sinne. Ja sen jälkeen me mentiin käymään puuilossa ton Enhellin rälläkän kanssa, kun mä en tiedä, en ole ihan varma jäikö se videolle. Niko rälläköitti ihan tuommoista tavallista peltiä siinä ja sitten vaan pap, ei savua, ei kipinää, ei ollut niinku kuormaa päällä, että olisi joku mennyt, se vaan hiljeni. Ja sitten ei mitään sen jälkeen. Me annettiin se jäähtyä, että jos siinä on joku lämpösuoja tai joku tämmönen, mutta ei ihan latna moro koko kone. Ja käytiin puuilossa sitten kysymässä siitä ja saatiin takuukuittia vastaan uusi kone. Sinnekin 6/5. Sinnekin 6/5, kyllä. Elikkä meillä on nyt meillä on kaasua ja meillä on pikkurälläkkä. Me päästään takaisin tekemään. Iso kiitos, iso kiitos. Auttaa ihan törkeästi, että pääsee tekemään sitä lisää. Meillä jää niinku, meni koko päivä oikeastaan tänään siihen, että kaikki kamat saatiin valmiiksi, saatiin vähän rälläköityä, sitten meni rälläkkä ja sitten alettiin hitsaamaan ja kaasupullo näyttää tyhjää. Kaasupullo oli alle 2 viikkoa vanha. Tällä kertaa ei kasvanut kyrpää saumaa, nyt käydä kasvaa ohtaa suoraan. Niin, kyllä. Ei mitään. Niko menee varmaan tänään illalla hallille vielä jatkamaan vähän sitä, mitä piti tehdä. Ja mun täytyy siirtyä synttärijuhliin ja niin poispäin. Elikkä aika lyhyeksi jää tää video, mutta update. Elikkä pohja pois, akkua tulee tilalle ja ruvetaan hitsaamaan sinne putkikehikkoa ja akkuräkkiä ja niin poispäin. Putkironko taakse ja akut sinne. Ja rock'n'roll. Rock'n'roll. Me nähdään seuraavassa videossa. Tykkäsit, dislike, jos tykkäsit ja kommentoi. Millain meni tällä kertaa? Meidän mielestä meni kyllä ihan 6/5. Alku oli kyllä aika synkkä, ja mutta kaikki meni paremmin kuin hyvin. Onneksi ei ole matala korsa. Tuolta vielä vähän vilkkua, niin päästään kaistalle. Noniin, me lopetetaan täältä tähän. Mä keskityn nyt tähän ajamiseen vähän enemmän. Nähdään seuraavassa videossa. Se on morjesta!